Mikä perkele? Ei toimi. No niin, Anssi moro tässä AVlta. Tänään olisi videoaiheena AR-15, se asejärjestelmän kaasujen säätämistä. No, miksi on ylipäätänsä tärkeää, että AR on säädetty oikein nuo kaasut? Niin yleisesti ongelmia tulee siitä, että jos ase on ylikaasunen tai sitten alikaasunen, niin toimintahäiriöitä varmasti sitten tulee. Tai ase on yleisesti tosi huono ampua. Mitä siihen tarvitaan, niin on tietenkin jonkinlainen säätökaasubloki, joka löytyy sitten aseesta itsessään jo valmiiksi, tai sitten semmoisen voi hommata myös jälkikäteen. Ja sen mukana sitten tulee tarvittavia työkaluja, millä ne kaasut säädetään. Ja tarvitaan myös sitten oikeastaan yksi lipas ja rasiallinen panoksia, sitten millä pystytään testaamaan niiden kaasujen säätö. Tässä meillä on nähtävillä vähän erilaisia kaasublokeja, että monesti se kiinnitystapa on vähän erilainen, että tämä on tämä JP:n tämmöinen pantamallinen, mikä sitten puristuu piipun ympärille. Täällä on sitten enemmän tämmöiset lukitusruuvit, mitkä sitten pitää sitä paikoillaan siinä piipussa. Ja sitten tää taas on sitten tämmöinen kaksiosainen, mikä sitten tulee täältä tää alaosa sitten puristaa sitten piippua vasta. Periaate on se sama, että täällä on joku tappi tai ruuvi, joka tulee sitten estämään tämän reijän kokoa ja sen kaasun läpivirtausta. Täältä löytyy siis tää säätöruuvi ja sitten monessa säätökaasublokissa on lukitusruuvi, joka tulee sitten täältä etupäästä. Ja yleisesti tämä lukitusruuvi aukaistaan näin, jotta sitten pystytään säätämään tätä säätöruuvia sisään tai ulospäin. Tää on tavallaan tässä justiinsa näin päin löytyy. Täältä löytyy sitten toi lukitusruuvi ja tosta löytyy sitten toi säätöruuvi. Eli miten tätä hommaa kannattaa lähteä etenemään? Säätöruuvit eka tuolta aseesta silleen, että ne on aika lailla kiinni. Niin sitten pystytään vähän lähteä testaamaan ja etsimään sitä rajaa, että missä se kaasujen määrä riittää ja missä ei. Lipas, missä on yksi paukku, pistetään se aseeseen kiinni. Ja tärkeää tässä nyt on semmonen homma, että pidetään aseesta kohtuu löysällä otteella kiinni. Sille oikeastaan, että perä ei tarvi olla ollenkaan olkapäätä kohti. Pidetään sitä ihan vaan löysin ranteen, löysin otteen tonne ja laukastaan sitten ensimmäinen laukaus. Katsotaan vähän, että mitä tapahtui. No, veikkaan, että hylsy oli vielä tuolla noin, että tällä hetkellä aseessa ei ollut ollenkaan riittävästi kaasua, että se olisi edes jaksanut luistia työntää ollenkaan taaksepäin. Tästä lähdetään sitten aukaisemaan tätä säätöruuvia. Käytännössä kierroksen kerrallaan. Aukaistaan vielä tuolta toi lukitusruuvi. Tossa nyt oli niin reilusti tavallaan rajoitettu sitä kaasua, että ei tapahtunut mitään. Niin ainakin kierroksen pystyy ottaa ihan huoletta auki sitä säätöruuvia. Samalla tyylillä uudestaan, mitä tapahtuu. Edelleenkään ei hylsy esimerkiksi lentänyt tuolta ulos ollenkaan. Otetaan vielä edelleenkin kierros säätöruuvia sitten auki. Voidaan melkein ottaa puoli kierrosta tai 1,5 kierrosta tosta. Yksi paukku taas koneeseen ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja mitä tässä haetaan takaa on just se, että liikkuvat jäis taakse tuon viimeisen laukauksen jälkeen löysällä otteella. Tällöin tiedetään ihan varmasti, että riippumatta siitä, että ootko sä jossain huonossa asennossa ampumassa, jossa sä et saa tuettua perään ihan täysin tätä olkapäätä vasten tälleen näin, että silloinkin myös ase sitten toimisi niissä huonoissa asennoissa. Mutta otetaan tosta nyt, kun jäi noin liikkuvat taakse, niin rajoitetaan tosta nyt se, otettiin sittenkin ehkä vähän liikaa, niin otetaan se puoli kierrosta takaspäin. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Löydetään vähän sitä pistettä, että missä se säätöruuvi pitää olla, että
tai nähdään, että missä se säätöruuvi niin kuin tilanne on, että se sitten niin kuin jää liikkuvat taakse. Nyt on esimerkiksi hyvä tilanne siitä, että nähtiin, että hylsy lensi niin kuin ulos, mutta liikkuvat ei jäänyt taakse. Nyt aletaan olemaan niin kuin siinä rajoilla, että niin kuin kaasut olisi säädetty oikein. Vielä tästä niin kuin ehdottomasti pitää ottaa sitten pykälä just niin kuin auki sitä säätöruuvia, että ne varmasti sitten riittää. Otetaan semmoinen 1/4 kierrosta. Noin. Nyt aika lailla löydettiin se piste, että missä se on, että milloin liikkuvat jää taakse ja milloin ei jää. Sanotaan, että aseella on ammuttu vaikka 500 laukausta, niin se on aika likainen ja semmoinen mähmäinen ja näin poispäin. Niin jos sä oot säätänyt aseen kaasut silloin, kun se on ihan puhas ja justiinsa öljytty, niin se tarvii paljon vähemmän voimaa tai niin kuin kaasua, että ne liikkuu taakse. Niin sitten nyt jos jätettäisiin esimerkiksi ihan tähän pisteeseen ja sitten lähdettäisiin ampumaan 500 000 patruunaa eikä puhisteta asetta ollenkaan, niin voi olla, että sitten, koska ase on niin likainen, niin tulee sitten niin kuin toimintahäiriöitä. Monesti tästä pisteestä niin suositellaan sitä, että otettaisiin melkein puoli kierrosta. Riippuu vähän aseesta, mutta puoli kierrosta on semmoinen ihan hyvä nyrkkisääntö niin kuin vielä auki, että ase sitten toimii varmasti joka tilanteessa. Puoli kierrosta auki ja sitten lukitusruuvi kiinni. Testataan tosta, että liikkuuko toi. Ei pysty niin kuin ainakaan kauhean helpolla pienellä voimalla liikuttaa tuota säätöruuvia enää, niin se pitäisi olla sitten ok siinä, ettei se niin sanotusti lähde itsestään kävelemään siellä. Tästä tilanteesta mä sitten ottaisin vielä muutaman niin kuin testipauku ja testaisin, että ase sitten varmasti toimii. Jäi hyvin liikkuvat taakse ja huomattiin, että hylsyn niin kuin ulosheittosuuntakin oli muuttunut vähän tuolta kello 4 tonne kello 3, eli oli enemmän niin kuin tonne suoraan oikealle päin. Hyvin jäänyt koko ajan liikkuvat taakse. Kaikissa AR-15 ei ole edes säädettävää kaasua, niin miksi se on ylipäänsä tärkeää tai miksi semmoinen kannattaa hommata, niin se tekee aseesta paremman ammuttavan huomattavasti ja sitten se tekee siitä aseesta toimintavarmemman.